Hiertolan ala-astetta, en mä tiedä onko se enää, mutta siinä mä oon käynyt tokasta luokasta 5. Terveisiä vanhoille koulukavereille. Monesko kellunta? 3. kellunta. Onko paras vai mikä on ranking? Ei, mutta tää on oikeastaan ollut paras. Tää on kaikista silleen. Tää on kivempi tää kuin se Pikkukoski. Tää on paljon parempi. Minkä takia? No kun tää menee eteenpäin ilman, että sä soudat. Niin ja taaksepäinkin välillä. Joo, näin kävi. Mä äsken rupesin haastattelemaan näitä ohimeneviä ihmisiä, niin mut putos mela ja se upposi saman tien tonne jokeen. Mä oon nyt yksi näistä roskaajista. No niin, terve. Monesko kerta kellunnassa? Toka kertaa. Ensimmäinen meille. Niin. Ja me ollaan kansallispussit tutuiksi ryhmästä, mutta päätettiin, että nyt lähdetään kellumaan. No se on semmoinen yhteisö, missä on 2 palvelussa löytyy 55 000 vähän plus jäsentä tällä hetkellä. Että se on Suomen isoin retkeilypalvelu. Liittyykö kaljakellunta jollain tavalla kansallispuistoihin? No toivottavasti. Täällä on ihan siistiä ja silleen, että se mikä tässä on hienoa, niin on huomannut, että täällä on ihmiset on fiksuja. Koska täällä on kaikki on hyvässä hengessä ja kukaan ei oikeastaan tee toiselle mitään pahaa, että täällä on kaikki oikeastaan hyvin. Nyt sitten tapahtui se, mitä ehkä koskaan ei ole ennen tapahtunut, eli vene meni puhki kesken reissu. Siinä se on. Ei se isompaa tarvii. Jeesus pelastaa aina. Meidän tiimiin kuuluu 3 henkeä. Sen enempää ei alkuperäisiä kelluja. Tai itse asiassa mä oon vissiin ainoa alkuperäinen. 3 henkeä meidän jengissä. Mama was queen of the mambo, Papa was king of the Congo. Deep down in the jungle, I start banging my first bongo. Every monkey like to be in my place instead of me, 'cause I'm the king of bongo, baby, I'm the king of bongo bong. I went to the big town where there is a lot of sound. From the jungle to the city, looking for a bigger crown. So I play my boogie for the people of big city, but they don't go crazy when I banging on my boogie. I'm the king of the bongo.